taas kaikille, että mä oon huomannut, että kattokas mikä veijari tähän on tullut tähän. Ja kattokas mikä veijari tähän sightingiin on tullut. Se on kuule ilmielävä Pikachu. Ja taas ihan meidän kodin vieressä. Et me lähdettiin nyt metsästää sitä, vaikka koulu alkaa ihan just jo. Tuliko sulle krabi? Ei tullut. Mulle tuli. No ihmeessä tuli isänsä alle. No kumminkin. Mulla ei oo isänsä, mut Pyrlo. Että Se saattaa olla pikkuinen harmi päivällä. Sakeli. Mulla on yksi isänsä, mutta en tuhlaa sitä. Meillä on vahva epäilys, että se on tuolla. Ja me ei välttämättä sitä Pikachua saada, mutta toivottavasti saadaan. Koitetaan kävellä nopeasti, tehdään kuitenkin. Sitten se tulee mun puoli vielä. What the fuck, man? Niin. Vittu tää ylämäki. Pikachu hävisi niille. Kävellä vähän eteenpäin. Kyllä se on tuolla. Käydään tossa Salpatiellä. Käydään Salpatiellä. Tässä on kumminkin. Hyvä, kun mä luulin kerran Iiviitä. Pikachu. Mulla ei ollut Iiviitä. Me ei kuule millään ähitä. Mä luulen, että jos me täältä se Pikachu saadaan, me joudutaan mennä pyöräkouluun. Jos katsot kelloa. Jos se Pikachu tulee, mä lataan kyllä tän YouTubeen. Voi vittu. Herpana Pikachu ja mulla ei. Ei isänsä alueella, ei isänsä. 208 CP Pikachu. Bujaa! Sulle tuli Pikachu! Noniin! Mikä sulla oli? 208. Ei tää haittaa. Pistää kuule Raspberry kehiin ja Pikachu! voi vittu. Tää on videolla. No niin, tää ei saa karata. Ei hyvä päivä, kuuntele. No niin. Yes! Ei hyvä päivä, vaan sä huurit ihan. No niin, sit lähdetään. Joo! 610 XP. My Pikachu! No niin, tuo. Is this my Pikachu? Is this my Pikachu? Oh my god! Kuunnelkaa! Mitä ei kuulu? Onko sulla ääniä? On täysi. Mulla joskus lakaa samalla tavalla. Mennään tätä. Törkätään. Tuohon on kuule paska Pikachu, mutta my Pika Pika. Pikachu! Niin munkin. Oh my god! Is my Pikachu! Kuvirakkaus maksaa Mitä? No täällä on Quick Attack ja... Täällä on Quick Attack ja Discard. No mullakin.
Thunderbolt olisi ollut 1000 kertaa parempi. Mä olisin toivonut Thunderbolttiin. Nyt mennään nopea. Hei, nyt tuli joku. Siitä. Joo. Ai jaa, mut saatiin Pikachu! Pikachu! Joo! Tuolta Salpatialta! Tiedetään! Nyt meidän hita. Joo, saat. Sille voi jumaa kikka. Toi mikä toi onkaan? No niin, Pikachu on saatu. Ja pitää kiirehtiä kouluun, niin ei kerkeä tubetta.